Ja tämän viikkoinen kesäpostikorttimme tulee Norrköpingin suunnalta. Aki Ruut jäi 10 vuotta sitten sairaseläkkeelle. Siitä alkoi hänen uusi elämänsä moottoripyörän satulassa. Rovaniemeltä kotoisin oleva nykyinen norrköpingiläinen Aki Ruut taittaa joka vuosi pääsiäisen ja lokakuun välisenä aikana 6-7 tuhatta kilometriä Harlikalla. Käydään ympäri aivan Etelä-Ruotsista tuonne Pohjois-Ruotsiin, niin käydään erilaisissa tapaamisissa. Meillä on joka viikko käydään siis torstaisin ajamassa semmoinen runtti täällä jossakin ja käydään kahvilla. Kumpi on tärkeämpää, se pyörän kunnossa pitäminen ja tämmöinen vai itse se matkakohteet? No kyllä se pyörähän on A ja O. Se on kaikille, se on tip-top. Se pyörä on semmoinen, että se pitää olla aina hienossa kunnossa. Paljon kromia ja... Nyt on tarkoitus mennä Ahvenanmaalle ja sinne nyt syksyllä lähdetään tai loppukesästä niin lähdetään sinne. Ja sitten on tässä paikallisessa toimintaa. Se on aina joku kaveri soittaa ja sanotaan lähdetäänkö käymään, niin muun muassa täällä näin. Miten paljon sit merkitsee se, missä ajaa ja minkälaisia paikkoja näkee? No ei moottoritietä ei tietenkään ikinä, vaan semmoisia 70 kurvikkaita teitä. Kun moottori käyntiin hyrähtää, niin istumalihaksiin jyrähtää. Norrköpingin lähistöltä löytyy runsaasti kurvikkaita teitä ja mahtavia maisemia. Sellaisen varrella on Oscarshäll, motoristien suosima pysähdyspaikka. Sen nykyinen omistaja haluaa kunnioittaa paikan perinteitä. Tästä on alkuperin 30-luvulta asti on tullut semmoinen paikka, johon kerääntyvät ja syövät ruokaa ja ottavat kummin kahvia ja istuvat ja keskustelevat. Ja se on tullut niin tämmöinen vakituspaikka. Mikä se on se moottoripyörällä ajamisen viehätys? No se on se vapaus. Moottoripyörä, skootteri on